Kaupungissa on paljon tiloja, jotka seisovat päivästä toiseen tyhjillään tai joiden käyttö on epäsäännöllistä. Tilojen omistajille tehottomassa käytössä olevat tilat ovat kustannusrasite, vaikka samaan aikaan kaupunkilaiset kaipaisivat tiloja erilaiseen käyttöön. Mistä tilojen vähäinen käyttö sitten johtuu? Ovatko tilat liian kalliita, vaikeasti saavutettavissa vai eikö niitä voi varata ollenkaan? Halusimme ratkaista tämän ongelman, ja näin syntyi Cliffa. Tässä ovat Riina Haavisto, Armi Ahvenainen, Charlotta Holmström, Aino Taskinen, Pilvi Heikkinen ja Aleksi Jyrälä. Me yhdessä olemme Cliffa Innovations. Tavoitteenamme on kehittää kaupungin tilojen käyttöä tehokkaammaksi uudenlaisen palvelun avulla. Cliffa on sovellus, jossa erilaiset tilat ovat näkyvillä ja varattavissa yhden helposti käytettävän järjestelmän kautta. Me uskomme, että tulevaisuuden kaupungissa ei ole sekalaisia yksityisiä tai julkisia tiloja, vaan hyvässä käytössä olevia kaupunkilaisten tiloja. Suurin innovaatiomme on siis tuoda markkinoille tiloja, jotka eivät vielä yleisesti ole saatavilla. Cliffa-sovellus mahdollistaa tilan tarjoajan ja tilaa tarvitsevan kaupunkilaisen kohtaamisen helposti, nopeasti ja Cliffasti. Cliffaan liitettäviä tiloja ovat esimerkiksi saunat, pesutuvat, kerhohuoneet, parkkipaikat tai vaikkapa asuinalueen liikuntatilat. Cliffan avulla kaupungissa olevat tilat saadaan siis laajemman asiakaskunnan käyttöön, jolloin tilankäyttö tehostuu, mikä takaa kaupunkilaisille edullisemmat hinnat ja monipuolisemmat palvelut. Tällöin jokaisen kaupunkilaisen ei ole enää järkevää omistaa omaa pesukonetta, rakennuttaa asuntoonsa saunaa, tai jokaisen taloyhtiön ei ole enää tarpeellista hukata varojaan tyhjillään seisovien kerhohuoneiden ylläpitoon. Aiemmin tyhjillään tai vähällä käytöllä olevia tiloja voidaan vuokrata myös esimerkiksi lyhytaikaiseen pop-up-tapahtumakäyttöön, ja taloyhtiön yhteisiä tiloja voidaan erikoistaa vastaamaan asiakkaidensa tarpeita. Kerhotila voidaan muuttaa esimerkiksi joogastudioksi tai vaikkapa pyöräkorjaamoksi. Cliffan avulla kaupunkeihin saadaan lisää yhteisöllisyyttä ja palveluiden monipuolisuutta, samalla vähentäen kaupungin hukkatilan määrää. Seuraavaksi esittelemme lyhyen demon Cliffa-palvelun käytöstä. Konsepti mahdollistaa tilojen varauksen yhtenäisen varausjärjestelmän kautta. Tunnistautunut käyttäjä voi selata, varata sekä maksaa tiloja palvelussa. Tiloja voi etsiä esimerkiksi hinnan, sijainnin, tilatyypin tai käyttöajankohdan avulla. Ennen tilan varaamista käyttäjän täytyy rekisteröityä ja tunnistautua palveluun. Tällöin palvelun käyttö on turvallista sekä tilan omistajalle että käyttäjälle. Löydettyä mieleisensä tilan, käyttäjä pääsee tutkimaan tilan yksityiskohtaisia tietoja sekä valitsemaan haluamansa varausajankohdan. Ja lopuksi vielä maksu, ja pian jo saunominen voi alkaa. Tavoitteenamme on kehittää ensi vuonna demoversiosta sovellus, jota pilotoimme yhdessä tai useassa kaupungin osassa. Demon kehittämistä ja pilotointia varten haemme 50 000 euron suuruista sijoitusta. Tavoitteenamme on, että vuoden 2016 loppuun mennessä Cliffa-palvelu on valmiina käyttöönottoon. Tulevaisuuden kaupungit ovat asukkaidensa näköisiä.